Tervetuloa Tampereen pääkirjaston Metsoon, tänne Metsostudiolle. Me ollaan nyt Metson musiikkiosastolla. Tervehdys kaikille, jotka täällä paikalla. Teitä on tosi paljon. Mahtavaa. Ja sitten terveys sinne striimiin. Tätä striimataan. Jos joku täällä on ja ottaa vielä kännykän esiin, niin sieltä voi laittaa toki kaverilleen tiedon, että tätä pystyy katsomaan netistä. Mutta tosiaan, mennään asiaan. Tänään meillä on vieraana Pekka Laine. Mä tota, ajattelin, että mä, en, mä esittelin sut vaan Pekka Lainen, niin mä laitan sut itse esittelen lyhkäisesti tällaisen pienen yleisesittelyn. Siis, koska täällä on varmasti ihmisiä paikalla, jotka eivät tiedä, kuka on Pekka Laine, niin, sä niin kun ihan lyhkäinen tämmöinen ja sitten mennään syvälle asiaan, että kuka sä oot? No ensinnäkin varoituksen sana, mä, mulla on sellaiset savolais ja tämmöiset lörppö Helsinki geenit että mä en pysty sanoa mitään lyhyesti. Tota, mutta mä yritän, yritän siis, mä olen tota, vuonna 1966 syntynyt helsinkiläinen musiikkitoimittaja, dokumentaristi, ylpeä yleisradiolainen vuodesta 1990. En ole ollut vakituisessa työsuhteessa niin kauan, mutta periaatteessa on ollut ylellä duunissa. Mä en ollut ikinä ollut missään muussa työpaikassa. Että nykyyhteiskunnan näkökulmasta surkea tapaus, kun mä en koko ajan uudistu ja et eilen mä olin sijoitusneuvoja ja nyt mä oon eräopassa, niin mä en ole tällainen, vaan mä vedän tätä samaa, mitä mä oon lapsesta asti tehnyt, eli mä kuuntelen musiikkia ja sauhuan. Ja sitten kun paljon on loppunut? Eli mä oon toimittaja ammatiltani niin ja sitten mä olen, ää, muu, mä en ole muusikko, vaan mä aktiivinen soittaja. Tämä, mun musiikki tätä musan tekemistä mä vertaisin niin kuin johonkin, olisiko se kakkos fudiksessa, että rahaa ei tuu, mutta terveys ja kaikki aika menee. Että et ei ole sillä tavalla, että, mä sanon, että se on mun harrastus, niin ei sekään kerro kyllä koko totuutta, että on se raju harrastus, jos se on sellainen. Jes, aletaan pilkkoon hei tota. ö, kuka on Pekkalainen, kun tässä on niin monta puolta sinussa? Yleläisyys, omat bändit, ö, kirjailija, dokumenttien tekijä, Öö, tämä sauhua ja, ja, kaikkea mahdollista. Niin. Mutta lähdetäänkö kuitenkin, että mistä sun juuret on, miten sä oot tullut siihen? En mä tiedä missä vaiheessa, tuleeko lapsuudessa, onko joku 10-15 vuotta tärkeä eikä, Mutta niinku, kerro siitä, niinku, mistä oot lähtöisin ja mitä, miten tämä niinku, on tullut tää Musiikista varmaan me enimmäkseen puhutaan, mutta saat puhua muustakin. Tämä koko homma Mi on lähtenyt sulle käyntiin. Mitä on niin tähän tila tilaan? Ennen kuin päädyit yleen. No, no siis niin. tota, pikakelauksena, mä, jos mä hieman kärjistän, niin mä oon, niinku a, mä oon tavallaan melkein aina tehnyt tätä samaa. Siis siitä, että mun pikkusisko, joka on mua kaksi vuotta nuorempi, niin on mun ensimmäinen uhri. Että, mä oon ehkä 7-8 vuoden iässä. Mä oon siis 66 syntynyt, eli 70-luvun alusta puhutaan, 73-74 niillä paikilla mä oon innostunut popmusiikista ja mä oon saanut ensimmäinen jonkun oma levy ja tällaiset, niin mä, oon jotenkin, se ei niin jäänyt siihen, kaikkihan jollakin tavalla kuuntelee musiikkia, mutta sitten on ne, joilla se menee överiksi. Se homma ja ne rupeaa, mä rupesin lukemaan, suosikkilehti oli sit se mun sille henkiselle kapasiteetille sen ikäisenä oikea lukemista, niin mä rupesin lukemaan sitä ja jotenkin yritin kaivaa, niin kuin. mä vaan halusin tietää, mä luin niitä levyn kansia ja mulla oli ehkä joku kaksi, kolme, neljä levyä. Mä jotenkin plärasin niitä jotenkin ihan kiihkeänä. Sitten mä, mä jotenkin... olisiko jo... sulle selvää, kun sä luit pienenä niitä levyn kanssa? mä just eilen Mun tota, muisteli, kun se luki tota... Viha vai rakkaus? Mietittiin, kuka se on Suomen tässä biisi, ja sitten se muisteli, että kun se oli alle kymmenen, niin se luki levyn kansia ja se ei tajunnut mitään, mitä ne nimet. Oliko se sulla jotain mä mytologiaa? Mä en tajunnut mitään. Me, puhuttiin ihan, ihan hiljattain, me puhuttiin siitä, kun nyt tämä menee tämmöiseksi hortoileuksi, mutta mä oon hortoilevaa sortti, niin mä otan esimerkki, yksi mun levy oli Sweet yhtyön Fanny Adam, vai onko Adams, levy, niin se, se, oli sitä aikaa, että luetellaan kaikki soittimet, mitä soitellaan. Että siellä lukee niin Taurus, Pedal ja ää, kaikki helvetin niin kuin vitkuttimet, mitä tuollaisella proge-ajan bändillä on. Eli aika paljon. Niin mä, en ymmärtänyt mitään. Mä en ymmärtänyt mitään siitä, mutta mä vaan... Niin tota, ää, Mä tein semmoisen Niinku listat, mä en ole kyllä sellainen listaihminen, mutta mä tein kuitenkin silloin sellaisen, että mun suosikkisoittajat listat. Mä löysin joku muuton yhteydessä tai mutsi löysi sellaisen joku muun vanhan vihko, mihin mä olin kaikki poppijuttuja. Se oli just sieltä ehkä 74 vuodelta, jolloin mä kävin ekas rock-konsertissa, oikeassa konsertissa silloin kahdeksanvuotiaana. Se oli Susi Kuotro Helsingin Finlandia-talolla. Mitä muistit siitä? Kovaa kamoa. No en mä siitä ne, ne. oikein muista. Mä muistan sen, että se näytti, että se oli, oli se tietysti, se vähän jännittävää, koska se on kuitenkin aika, aika skiri siinä vaiheessa. Mutsi Raitsikalla siihen Finlandia talolle ja siitä, siitä sitten sinne. Ja tota, lyhyt, semmoinen raju näkeleen mimmi ja valtava basso kaulassa. Ja kai se oli aika kovaa ja kyllä se oli, ihan mielettömän kutkuttava. Niin tältä ajalta mulla on sellainen, missä mun suosikkisoittajat. soittajat. Mä oon listannut jotakin, että Guitar, Sitten mä näen, Albert Järvinen ja jotain Sladein ja Sweetin soittajia. Sitten siellä lukee Saxophone, joka on kirjoitettu niin kuin englanniksi Saxophone. Ja sitten mä mietin, mulla kesti ihan hemmetin kauan selvittää, että ku, mistä se on tullut. Et en, en, varmasti ole tiennyt, mikä on Saxophone. Ja se, jä, se nimikin oli outo, niin se oli ton, mä levy, levyjä, niin se oli Alvin starlastin levyn kannessa, joku soitti saksophoneen, niin se oli sitten kopioitu sinne. Mutta mä ehkä tällä haen takaisin, että se asenne oli tämä, että se ei jäänyt pelkästään siihen musan dikkaamiseen. Mulla oli kyllä niinku aina, siis mulla on aina ollut kavereita, mä en tiedä, musta on ollut aika normaalia. Nyt mä pikkakelaan 2000-luvulle 2000 ja yksi mun on suuria sokkeja, niin kun mitä, kun maailma muuttuu ja mitä kulttuurissa tapahtuu, niin 2000-luvulla mulle lyöti ensimmäistä kertaa eteen mustaa -A Valkosella sellainen nuoriso tavallaan, tutkimus, jossa kerrotaan, että hirvittävän iso osa nuorista pitää pelejä tärkeämpänä kuin pop populaarimusiikkia. Ja mä en niin kuin tajunnut, mitä se on mahdollista, että kun mä, mulla on niin primitiivinen, kun mä en ole kasvanut siihen pelikulttuuriin, mä kärjistän, että mulla on niin kuin, tuolla on pac ja tuolla on Beatles, että kumpi on kovempi, niin kai se helvetti toi Beatles on <tuh> niin kuin kiinnostavampi. Mutta siis se, se, että mä oon kasvanut semmoisessa maailmassa, että mulla on aina ollut kavereita, jotka on ollut samanlaisia kuin minä. Ja, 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 ja tota, eli sauhutaan musasta, kuunnellaan musaa kaikki, kaikki rahat levyihin, ja sehän oli pitkään, siis siihen asti, kun mä menin kesätöihin, ja varsinkin siihen asti, kun mä rupesin saamaan opitolainaa. Silloin alkoi tapahtua tuolla levynostarin tavalla, kyllä voi sanoa kaikki veri, Mutta tota, niin mulla oli pitkään puutostila. Siis se, että mulla ei ole ikinä rahaa, levy maksaa. Mä muistan, että joku jos Lady levy maksaa niin kuusi markkaa jossakin. Mä asuin tuolla Rööperissä, Pudanvuodessa. siellä oli kaiken maailman tupakka- ja porrokauppa, jossa oli käytettyjä levyjä ja niitä käytiin pläräämässä. Sitten kuusi markkaa, niin se tuntui valtavalta valta rahalta silloin. Ja se jatkuu pitkään tämä tällainen puutostauti. Ja mä luulen, että se on meidän ikäisillä ihmisillä, se puutostauti on syynä siihen, että miksi me muistetaan se hurrikaani ja tähdessä, on se, kun sitä ei oikeastaan kunnon asiaa saa oikein ikinä tarpeeksi. Että jatkuva semmoinen niin kun, jano, janoisen rohtuneet huulet, johon joku pipetillä pudottaa jotain, niin se niin kuin, muistat kyllä, miten se maistuu. Yes, hei, mutta tämä välihuomautus, että Tehdään täällä yleisöllä, jos on kysymyksiä, otetaan loppuun semmoinen. Että ehtii muutamia, ja chattiin voi laittaa. Mä tsekkailen niitäkin, katsellaan, mutta voi olla, että mennään tässä Pekan jutuilla. Niin tää on oli, mutta siitä alkoi mennä eteenpäin. Haluatko niin, itse tekemään musiikkia, kun äh, ei? Ei. ei. Mä, mä, no että no, mä yritän pikakelata. Siis tuossa aika tärkeä käänne on tuossa 76-vuoden, 77-vuoden paikalla, jolloin mä oon 10-11-vuotias. Äh, mä rupesin ottaa kitaraa silloin koulu, koulun kitarakoulu, kitarakerho. Mer tosi merkittävää öö, kuoromusiikin yksi suomalaisia järkeleitä, Marjut Riihimäki nimenen öö, henkilö, ja mahtava tyyppi, oli mun musamaikka ja se piti soittaa kitarakirjaa, varmasti kitaraa. Sitten tuli punk -rock. Ja sitten tuli Elvis, eli siis rock and roll, ja rockabilly tai 50-luvun jutska. Ja näistä kahdesta jutusta mä olin niin kuin kiinnostunut molemmista. Ne oli mun mielestä, tätä mä olen jälkeenpäin että kun mä olin kymmenen, mä tajusin, mä yritin soittaa sitä Ramonesia, sitten mä yritin soittaa sitä Samotain Bluesia. Ja silloin ne oli mun mielestä ihan täsmälleen sama asia, niin kuin ne onkin. Sitten mulla katsoi semmoinen pimeyden aika, ajanjakso, jolla mä rupesin mielestäni niin ymmärtää enemmän musiikista. Sitten mä olin sitä mieltä, että noin eri asia. Ja sehän oli väärä käsitys. Eli Ramones oli mun suosikki ehkä punk piiristä. Ja jotakin muitakin oli. Jälleen tullaan siihen, että mulla oli vähän rahaa ostaa levyjä. Että mulla, oli, mulla ei ollut mitään muuta kuin Ramonesin toka-albumi niin kuin itselläni. Mutta se 50-luvun juttu oli, oli ratkaiseva. Itse asiassa siinä oli Hurrikaalias se Dr. Feelgood ja tällaiset ennen sitä. Hurrikaalias oli iso juttu. Hurrikales mä näin livenä sillä tavalla, kun hurrikaani näki silloin livellä Helsingissä, ne soitti kouluissa. Mä näin Viherlaaksossa Espoossa koulujumppasalissa Hot Wheels-levyn aikoihin sen. Ja, ja oli kova juttu, mutta sitten se 50-luvun juttu oli, oli tota niin kun, ö, ihan hemmeti iso. Ja siitä tuli tavallaan sellainen jollakin, jossain mielessä niin elämänmittainen tie sitä kautta, että kun se 50-luvun vouhotus oli siinä aikansa, ja sitten mä rupeaa niinku olemaan vähän ehkä järjessäni. Niin mua rupeaa todella paljon kiinnostaa, että mistä tämä kaikki on lähtenyt. Tällä voi sellainen roots of rock Siitä tulee mulle sellainen iso juttu. Ja, ja sieltä aukeaa siis se koko se amerikkalaisen musiikin se iso kirjo. Ja sitten siihen ruvetaan perehtyä, jos sanotaan, sitten kun mä jotain 15-16, niin sitten se alkaa olla vähän totisempaa. Sit alkaa olla vähän niinku just niitä kesätyörahoja ja muita. Sitten ostetaan ekat, vähän parempaa kitaraa tulee ja sellainen niinku syventyminen alkaa olla aika kokonaisvaltaista. Että kaikki, ensinnäkin kaikki rahat, tietysti perus ja nämä hoidetaan, hoidetaan, kunniallisesti, mutta siis muuten niin kaikki fyrkat, kaikki kesätyörahat, kaikki mitä jostakin saa, saa joltakin muumalta jonkun 50, niin kaikki levyihin, ihan, ihan niin kuin, ei, ei, ei kahta, kahta, sanaa. Ja, ja tota, sitten se alkaa se... Peri, se vanha amerikkalainen musiikki alkaa viedä mukana. Siihen tulee jazz, kaikki soul-jutut ja sitten tullaan niinku kirjastoon. Siinä siin tilanteessa kirjasto on mulle tosi tärkeä paikka. Helsingin vanha pääkirjasto Richardin kadulla on minun ensimmäinen kirjasto. Öö, täysin mystinen kokemus, kun niinku mennä sinne valoja ehkä jotain 7 8 vuotta, kun mä olen astunut sinne isoon saliin, niin se on joku joku, niin ihmeellinen temppeli tai joku tällainen, mikä se toki onkin. Mutta sitten vaiheessa, kun 80-luvun alussa mä koulussa, työllössä yhteiskoulussa, urheilukadulla, Töölön kirjasto on Helsingissä parhaita musiikkiosastoja, ellei paras. Ihan järjettömän hieno paikka. Vähän niin kuin tämä, että sä heti, että okei, täällä on joku, joka tajuu. Sitten me, me käydään kuuntelemassa levyjä siellä, kun ei ole, ei ole sitä fyrkkaa ostaa niitä itse. Siellä mä kuulen Otis Reddingille e eka kerta ja kaikki sellainen, lu, a, luetaan jostakin lehdestä. Tässä vaiheessa mä oon siirtynyt jo, äh, kun mua ei kiinnosta uusi rok-musiikki niinkään, vaan kiinnostaa tämä Roots-homma, niin mä ruen Soundista, Tampere on tärkeä paikka, koska tämä on Valdemar ja Jussi Niemen kaupunki, eli tämä Roots-juttu, ne jotka kirjoittaa siitä vanhasta musasta. Se alkaa muuttua. Mä seuraan koko ajan kaikkia musaa, mutta se ei puhuttele mua se. Joku rockradio soittaa, eli nämä mun nykyiset työkaverit. Niin soittiin, mä olin aina niin että ei helvetti, mä en jaksa. Mä halusin kuunnella jotain vanhaa, kunnon jotain, Liru tai jotain. Niin sieltä tulee, että Eko Anto Banimenin uutuusalbumi. Ei jumakauta. Mutta kyllä mä kuuntelin senkin. Mä ammensin kaiken, mitä myös se, mistä mä en dikannut. Mutta tota, sitten siellä kirjastossa mä aloin, niin kun, siellä luki kirjoja, siellä luki lehtiä, Folk Country-lehti, Blues News, jo, josta tuli myös mun tärkeä juttu myöhemmin, mä myös kirjoitin vähän aikaa BNN. Niin niistä mä niin kun, luin ja amensin sitä tiet, tietoa, niin että mi, mitä täällä on, ja jatkuva sellainen niin kun, hirveä puutoslista, puutoslista, sellainen, että mitäs pitäisi ostaa. Niin se kirjasto oli mieletön paikka tä, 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 tässä suhteessa. Ja sitten sit mennään aika nopeasti siihen, että mä, ala, mä kysyn mä alu, tuossa, noista, kun sä luit, niin näistä varhaista alkaiskyppisenä näitä luita, soundia ja muita, niin miten sieltä, että sä nostit Valdenar Valleen sen Siniemen, joka tässäkin on ollut meillä selman kerrankin, niin täällä näin kirjastotyyppejä hänkin, niin ne on vaikuttanut suoranaisesti suhun, kun nehän on sellaisia sauhuja kanssa. No sauhuja, siis tästä mennään taas kelataan. Myöhemmin tulee sitten niin kun, työkaverina ja tietysti esikuvana Peter von Baag. Tämä, tosi tärkeä hahmo. Niin mä sanoisin, että on olemassa koulukunta, joka on sauhuajat. Siis musiikkijournalismissa, musiikkikirjoittamisessa, kirjoittamisessa on sellaiset niin haltioituvat välillä, ei, jotka eivät ole ikinä niitä kaikista älyllisesti briljanteimpia. Peter von Bach määritteli itsensä kerran, kun me juteltiin, että siellä oli joku seminaari, Turussa se oli joku 60-luvun 60, -luvun, 60 -luku seminaari. Se mietti sitä ääteä. se alkaa vähän kiroilevaa sorttia, että voi vittu, mitä mä, oon, mitähän, ketähän siellä on muita. Että... Sitten se alkoi pohtia ääneen, että jos siellä on jotakin ihan ääliöitä, niin mitä sitten? Tai jos siellä on jotakin todella briljantteja tyyppejä, niin vielä pahempi. Että mä oon tällainen keskisarjan äijä, että jos on ihan tyhmä, niin mä oon niinku pulassa. Ja jos on tosi älykkäät ympärillä, niin mä oon silloinkin vähän pulassa. Mä koen itseni vähän samanlaiseksi. Mä niinku semi-skarppi. Ja, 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 tota, se liittyy tähän sauhuamiseen, joka on musta sellainen niinku vähän emotionaalisesti suuntautunut tapa lähestyä musiikkia. Että et haltioidutaan ja flipataan ja sit annetaan palaa. Niin me muistetaan Valdemar Wallen David Lindholm jutut, että jatkuu aika hemmetin monta aukeamaa, joo, joo. kun on kolahtanut. Niin, mä, mä oon jotenkin kuullut siihen jengiin ja sen takia nämä, tota, mutta se sauhuaminen ei ole ehkä ollut näiden herrojen kohdalla se olennainen juttu, vaan se, että ne oli siinä suomalaisessa musiikkijournalismin kentässä ne, jotka oli suuntautunut tähän Roots-musaan. Mm. Valdemar oli poikkeus, koska musiikkitoimittajat, niin nämä aikuiset ja ammattilaiset, oli, ja kaikki portinvartijat oli hyvin vahvasti tämän punk-musiikin kannalla. Et siinä on sisältöä, siinä on sanomaa, siinä on yhteiskunnallista relevanssia. Sitten tämä rockabilly on ihan ääliö ja tällaista, niin mitä helvetti näitä pikku sopulijuttua. Jyrki Hämäläisen salajuoni ja Seijaan sala, salajuoni Suomen nuorison mädättämiseksi. Ja Valdemar oli sitten vähän eri maata, että se niinku tajusi, että tämä on helvetin kovaa musaa. Bluesius-lehdessä oli, ja Folk and Countryssä oli myös näitä useita kirjoittajia, jotka oli aikuisia, jotka tajusivat, että ja ne oli just niitä opastajia. Ne oli just tärkeitä tyyppejä, jotka sanoivat, että, että kuulkaas Crazy lapsukaiset, että lopettakaa se, ja kuunnakaa sitä alkuperäistä musaa ja se oli mulle sellainen ehkä tärkein viesti, joka vei mun elämästä niin kuin suurimman osan ajasta. Pitkällä sinne 80-90-luvun, töissä, että aina se, että alkuperäinen on tärkeämpi kuin joku tällainen kierrättäjä. Tai niin kuin. Mulla tuli semmoinen aika voimakas käänteinen apartheid-politiikka, että valkoiset sisään vaan poikkeuslumalla, että musta musiikki on täysin ylivoimasta suhteessa johonkin, mikä on vaikuttanut mun maailmankuvaan aika paljon. Sen dramaattisin vaikutus on ehkä pitkälle juoksulla se, että mä en pidä rockmusiikkia niin ihmiskunnan erokkaimpana saavutuksena. Et, et, mulla oli sell, kaikilla on musafriikeillä joku fanaattisuuden ikä, kun niistä tulee joku, että, että, että kaikki paitsi heavy metal on paskaa. Niin mulla, mulla, oli aika kova se se sellainen, kun mä olisin, jos musta olisi tullut uskovainen tai taistolainen tai jotain muuta, niin se liittyy musiikkiin. ja se on aika ehdoton se, että tämä afroamerikkalainen musiikki on ylivoimasta. Mistä seuraa, että joku, joku, soittaa jotakin Dorsin Roadhouse Bluesia, ja. Niin, että, Ho, hoja. Tai, tai jotain Rolling Stones, tähän Tämä kuulostaa ihan lapselta tai Hollywood-rinnalla. Ja sitten oon, kun olen tullut järkiin, niin olen ymmärtänyt sen asian, mutta mut mun liittyy siihen tosi voimakas sellainen uskonnollinen fanaattisuus siihen niin kun, nimenomaan amerikkalaisen. Siitä on tullut se, että niin Amerikka vai Englanti, Amerikka, mustat vai valkoiset, mustat. Svengiä vai ei-svengiä? Svengiä, kiitos. Koska tämä alkoi muuttua, nyt mentiin siinä mä olen 18 ja... viiva, niin. ehkä ikävuodet 18, se, ehkä mä para, aloin parantua tästä siinä vaiheessa, kun mä menin töihin. Ja mä tajusin, että eihän, eihän, mä voi tällaisena lestadiolaisena mennä tuonne vaatii palkkaa, että mä menen esittämään omia ahdasmielisiä näke, näkemyksiä. Niin. mutta tällä Roots, tietyllä Roots-kiihkolla niin mentiin aika pitkälle. Mä olin 24, kun mä menin Ylelle. Kesätoimittajaksi Radio Suomen. Silloin tuli, mä en tiedä mitään, mihin mä oon menossa. Mä opiskelin valtiotieteellisessä tiedekunnassa Helsingin yliopistossa ja mulla alkoi olla ahdistava tunne, että mulla ei ollut mitään siihen, mä, mulla oli epämääräinen ajatus, että minusta tulee toimittaja ja mulla ei ollut mitään työkokemusta, joka veisi siihen suuntaan. Et mä tajusin sen ja mielekin, myös yliopistolla toitotettiin, että nämä tällaiset teoria-aineet ei valmista siihen, että ne pitää hoitaa. Tampereella oli tilanne toinen, kun täällä oli paljon pragmaattisempi tämä tota, tiedotusoppimeininki, että äh, oli tavallaan lyhyempi tie ehkä ammatti ammattimaailmaan, mutta siellä oli, niinku, se oli ihan se viestinnän joku teoria, mitä se opeteltiin, se on ihan pilippali, niin naurattavaa paskaa, tosi suoraan Amerikasta, mutta ehkä just siitä johtuu aika skeinaa, niin, niin tota, mun on pakko päästä niinku, alan töihin, ja sitten silloin haettiin Ylelle, Todi, tosi paljon. Niin kuin varmaan isoihin sanomalehtiin sama juttu, että kesäduunareita otettiin paljon, kesätoimittajia otettiin varmaan niin kuin kymmeniä tal taloon. Ainoa, mitä mä olin tehnyt, niin kuin joka viittasi alalle, niin mä olin tehnyt yhteyden sellaiseen pieneen, mä en edes muista missä se olisi, olisiko se ollut Klaukkalassa vai jossakin toimiva pieni paikallisradio, niin kaksi radio-ohjelmaa kasetille kaverin kanssa, tehtiin ihan huuhaa. Pohja, tällaiset mikit kädessä. sinne sinne vai? E, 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 Joku, kaverin, kaverin kautta, että, et siellä voisi ehkä päästä tekemään ohjelmaa. Me tehtiin se kasetilla itse äänitettiin, soitettiin Rytman plus levyjä ja myökelehtiin jotain sinne sekaan. Ja. E, eli mä voisin työhakemuksia, että mä oon tehnyt kaksi tällaista ohjelmaa. Sitten mä olen kirjoittanut pari tota, lehti, lehtijuttua. Kaikki, oli, kaikki viittasi musiikkiin. Mä en hakenut musiikkitoimittajaksi, mä en ajatellut ollenkaan, mitä mä teen siellä Yleisradiossa. Sieltä tuli, että musiikkitoimittajaksi Radio Suomen musiikkitoimituksessa. Mä en ymmärtänyt ollenkaan mitä. Mä luin niinku ihan ihmeessäni, että se tuli se organisaatio-uudistus, Radio Mafia, Radio Suomi, mikä tää Mä luin jotain Ylen alueen, mitä he tämä tajuta tästä mitään, mihin mä oon oikein menossa. Ja, ja tota, se oli onnellinen sattuma, että mä en mennyt radiomafiaan niin tulevaisuuden kannalta, koska mä jouduin sitten sellaiseen musiikkitoimitukseen, jossa oli ihan silloin... Tämä oli 80. Kasi... 90. Tämä oli 90. Tämä tämä tapa... oli silloin ollut jo jonkin aikaa siellä. Vai oliko se silloin... Mä menin kesäduunin kesäkuun eka päivä, kun tämä tuli tämä... kanavan Me... jako tuli nämä uudet kanavat. Ja tota, siellä oli se Radio Suomen musiikkitoimitus silloin ja se musiikkilinja siellä kanavalla oli äärimmäisen niin kuin, monipuolinen, jopa aika holtiton jollakin tavalla. Oliko sinä muuten silloin tyytyväinen, että sä olit siellä Radio Suomen, etkä päässyt sinne tähän uuteen, missä soitetaan vähän niin kuin lähtökohtaisesti enemmän ehkä sitä mustaa rytmimusiikkia, vaikka se sitä soitettu, mitä sä ajattelet. Pitää. Joo, no, no, siis en mä tiedä. Siellä totta kai se näytti se radiomafian meininki, ja siellä oli, alkoi tutustua tyyppejä näytti, että tuollahan se on hyvä meininki, mutta, mutta kyllä siellä oli, kiva, siellä oli, se oli hyvä juttu. Siis mä, mä voin kertoa esimerkkiä, että mä en olisi tehnyt mitään. Musta ei olisi, jos jotain, tämä ihan helvetin pitkä vastaus, että miten me ollaan tähän tultu, niin mä en oltaisi missään nimessä tässä, jos mä olisin mennyt sinne. Ja Mä näen sen, mun tie on ollut ihan erilainen kuin monilla mun kollegoilla, jotka on ollut siinä. Ne niin on aina elänyt tavallaan siinä popmusiikin maailmassa jollakin tavalla aika pitkällä. Mulle tuli sitten esimerkiksi, mä oon rakentanut mun suhteen suomalaiseen musiikkiin pakon edessä. Et mä, mä olin sitä mieltä just tässä fanaattisessa, fana, fanaattisessa vaiheessa, mä olin varmaan sitä mieltä, että Tuovari Nurmio ja köyhien ystävät kohdustaa hautaa no on ainoa hyvä suomalainen levy. Kaikki muut on huo... hu huonompia. Mua huvittaa tästä Suomen jutusta, kun sä oot Yle Suomella ja tällainen. Mä hain ton nuken tuolta, mallinuke tuolta jostain varastosta. Laitoin Watch More Punk Public Library. Siinä vieressä oli Suomen lippu, niin mä menen sitten sen tuoda tähän taakse. Joo. Joo, siis tota, se, mulla oli tiettyjä juttuja, mitä mä fanitin. Agents I. Karjalainen ja arvo, en mä, fan, en mä, niitä fanittanut, mutta mut siis pitki hampaa arvosti, kun sillä oli niin hyvin niin kuin ruutsoitto ja narttu. Öö, mm, kyllä joku sielunvedepänä ja livenä se teki vaikutuksia, ne, ei, ei nyt mitenkään, niin kuin, mut ei se ollut oikein mitään. Mutta iskelmä musiikki, niin mul merkitsi, se merkitsee mulle merkit vanhaa iskelmää. Että Olavi Virta, johon mä olin kiinnostunut tutustunut niin Agents jutun kautta niin kuin lähes kaikki mun ja jotkut tällaiset jutut, että ne on, on makean kuulosi, mutta kaikki mua on niin ihan hohoja. mä joudun siellä, siellä, Radio Suomessa tavallaan tämän niin kuin kylmien faktojen eteen. mä tajusin, että mä oon niin kuin todella rajoittunut. Mä ensinnäkin näin ko ympärilläni kollegoita, jotka avasivat mun silmäni täysin tämän angloamerikkalaisen maailman ulkopuolelle. Mä, mä, tajusin, että mä oon ihan tämmöisen Coca-Colan ja Akuankan mädättämä. Et kaikkien, en mä voi suhtautua tolla tavalla, kun täällä tyypit puhuu kieliä. Mulla oli, to, mulla oli tosi rakas mentori ja niin sellainen ammatillinen esikuva, Juhani, Juhani Simila niminen toimittaja, joka kanssa muuten pitää mainostaa, tulee Federico Karsia-Lorkasta kaksituntinen niin la, niin, lauantai. Niin, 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 niin. No siis helvetin laaja-alainen, puhuu muassa mm. espanjaa täydellisesti. Yle Ykkösen tulee siis lauantai-iltana nyt ylihuomenna lorkasta kaksi tuntia. Tällaisia tyyppejä, jotka puhuu kieliä ja tietää, ne kyllä tietää ne kaikki bluesit, mutta ne tietää paljon muutakin. Ne tietää kirjallisuudet ja puhuu kieliä ja to, tuolla on joku, joka puhuu venäjää, tuolla on joku, joka tuntee saksalaiset, pystyy kolme promille humalas vetää brehtiä monta tuntia. Että täällä on tällaisia tyyppejä, jotka on ihan, ihan eri levelillä. Toki mulla oli sellainen joku sivistyksen itselläkin, ihan itselläkin, että mikä ihan ääliö ollut. Että mä oon ajatellut sillä tavalla, että mä, oon niin kun, mä, mä määrittelen itselleni näin, että mä oon niin fakki-idiootti, jonka fakki on niin iso, että hän ei tunne itseään idiootiksi. Siinä on niin, kun, siinä on niin, niin paljon tavallaan, että se musiikki tavallaan laajasti ymmärrettynä yhteiskunnallisena ja kulttuurisena juttuna, että jos mä sen jotenkin handlaan, niin siinä on ihan riittävästi yhdelle jävälle töitä. Mutta mä näen tällaisen niin ihanteen, että aha jos mä aion olla täällä töissä, niin mulla on niinku töitä te tehtävä. Ja sitten mä näin tavallaan suomalaisen yleisön ekaa kertaa. Että okei, nyt, nyt, nyt loppuu niin mulla on ihan kylmä hiki otsalla, kun mä tein yöradioita, ja silloin sai todellakin musiikkitoimittajat soittaa ihan mitä halusin. Niin mä perin ihan ilman mitään filtteriä sen oman settini sinne, niin e Mä oon löytänyt niitä biisilistoja, että Wow. Et toivottavasti suomalaiset rekkakuskit pitää Westmont Converista yhtä paljon kuin minäkin. <laughs> Joku kitarajatsyö. yö. Totta kai se on hieno ajatus, mutta vähän se niin kuin ihan terrorismi niin kuin all around kanavalla. Ja, ihan, ja mä vedin, mutta joudun niin opettelemaan asioita sillä tavalla. Mikä on hyvä esimerkki? A. Ah, no, ei ollut eka kesä, olisiko toka. 91, kaksi. Hannu Suolainen, niminen musiikkitoimittaja, teki Pihapihlaja-nimistä ohjelmaa, jossa soittiin vanhaa suomalaista musiikkia ja Hannun erityisrakkaus oli haitarimusiikki. Ja mä, mä ajattelin tässä joku mun esimessä, että sä oot et, Pekka kiinnostunut noista vanhoista jutusta, sä voisit tuurata Hannu. Se on kaksi kuukautta lomalla, että duunat on noin kesä, kesän noin pihapihlajat, mutta niin, haitarimusiikki. Ja mä ajattelin, että Viljo Westerinen... syvä hiljaisuus. Mä soitin mun Fajalle, joka jatsimiehenä tykkäsi myös haitarimusiikkaa. Mä sanoin Fajalle, että nyt kymmenen tärkeää suomalaista haitaristi anna tulla nopeasti, mulla on kynä tässä. Mä joudun ihan nollasta opettelee vaikka vanhan iskelmän. Mä Yleisradion levystössä käytin ihan mielettömästi aikaa. Öö, tota, siellä ja kuuntelin levyjä ja tsekkasin, mitä siellä on. Ja tein sellaista niinku perustuunia, joka on sitten ja sitten joudun, pääsin tekemään näiden aika konkareiden kanssa tuunia. Peter von Wackin kanssa, just Similan ansiosta, Peter von Wackin kanssa te, tein ensimmäisen, olisiko ollut 93 tai 94, me tehtiin kuusi tuntia Frank Sinatra yö Radio ja. Suomeen. Ja tota, se oli eka juttu, kun mä tutustuin Petteriin ja sitten myöhemmin tuli, tehtiin radio. Tuosta mä heitän oli. väliin, että tossahan on kaksi tosi hyvää Petter von Pahin omat muistelmat. Tässähän on sun juttu Petter von Pahista tässä Joo, sitisen. tässä on niinku rakkauden tunnustus. Näitä voi lainata mahtavia kirjoja. Joo, molemmat. se, joo ja se, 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 on, se oli kova äijä. Aika, aika, aika särmikäs kaveri. Mustavalkoinen. Mä olin tämmöinen mä olin sekä että mies, niin toi on joko tai mies. Ei, ei mitään niinku, löydy mitään. Se esitteli, kun se väriä, se poltti aina siltansa se oli niin jyrkkä ja särmikä, niin se Ylekin kanssa riiteli aina jostain. Että aina tulee jotain niin kuin vääntöä jostain Prokiksesta, että, että jos meneekö idea läpi, ja jos ei mene idea läpi. Niin se, mä olin, mä olin Sodankylän musiikkifestivaalilla, eikö siellä ja Petteri esitteli mut jollekin tyypille, että saanko esitellä. Tässä on Yleisradion ainoa järkevä henkilö. Se <hysy> <hysy> kert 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 kertoo että... <hysy> hänestä aika paljon. No, no, Tuli tällaisia juttuja, että jos mä menen Petterin, tyypin kanssa radioon viideksi, kuudeksi tunniksi puhumaan Sinatrasta, niin mulla pitää olla se, niin kuin se setti hallussa. Mm. Mä tein aika ko kovaa sellaista, niin kuin, sama, sama juttu oli, oli, oli niitä kokemuksia, oli Maarit Niiniluoto, oli tämä tär, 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 tärkeä työkaveri, joka oli freelancer, ja teki pitkään. Ja tällaisia, niin mun peruskuntokausi on ehkä se 90, 90 luku tietysti myös. Mä... tuli vakkari muistaakseni 96. Mä oon kyllä koko ajan siellä töissä, mä en sen jälkeen, ja mä en ole ikinä oikein ymmärtänyt, miksi mun pitäisi lähteä sieltä mihinkään, että mä ajattelen, että mä oon tässä kosmisessa niin yhtälössä oikea tota, ekolog, tällainen ekologinen lokero, että on niin kuin särki ja on vähän tuosta mutasta vettä, että se kuuluu tuonne. Mä, mä, mä ajattelen, että mä, oon niin kun, mä en tiedä mihin mun pitäisi mennä. Jos mä oon ihan realistinen, mulla on kaksi vaihtoehtoa ammatillisesti ollut niin viime vuosina. Että joko mä oon Ylellä Duunissa tai sit mä oon freelanceri, joka tekee jonkun tuotantoyhtiön ja muiden kanssa Ylellä Duunia. Ja, ja tämä vakituinen kuukausliksa on tuntunut hyvältä yeah. ajatukselta muuttuvassa ma maailmassa. Mutta tota, mä, mä, mä tein monenlaisia töitä ja se Radio Suomi oli just se, sen takia mulle tuli siitä mä huomasin tavallaan, jos, jos, saa kehua itseäni, tuli jälleen kerran yllätys, yllätys organisaatio uudistus. Täällä kirjastossa on menossa nyt juuri organisaatio Voitte soittaa Ylelle ja kysyä, että millaista se on. Siellä on aina joku. No joka tapauksessa oli 2003 tai mikähän se vuosi oli, niin perustettiin osaamiskeskukset, joka oli sanana niin hirvittävä, että mä en pystynyt sanomaan sitä kenellekään talon ulkopuoliselle, missä mä oon. Mä osaamiskeskuksessa. Jukka Harma on yksi näitä kunnianarvoisia viisaita Gandalfeja, hieno työkaveri, idoli, superaktiivinen, eläkeläinen, jolta ilmestyy muuten todella kiinnostava kirja ensi vuonna su suomalaisen Popin tästä nykyajasta. Joka tapauksessa. Mä kirjoitin siellä luvun, joka tietysti käsittelee suomalaisen popin menneitä aikoja. No, joka tapauksessa Jukka Harma sanoi mulle, että nyt ollaan perustamassa tällaista osaamiskeskusta, toimituspäällikkö-niminen virka voisi olla, suosittelisin hakemaan. Mä olin silloin Radio Suomessa, Jukka oli mafiassa, että nyt tämä panna uusiksi tätä kuvia. Eli tänne tulee osasto, jonne keskitetään kaikki tällaiset musiikin erikoisohjelmat ja niin varsinaiset musiikkimusiikkitoimittajat. Että juontajat ja nämä habla veikot ja kanaville, mutta sitten nämä totisemmat torvisoittajat pannaan tuonne. Niin silloin kun mä tein sen niin CV siinä vaiheessa 2003, mm. että mitä mä oon tehnyt, olen toimittanut muun muassa seuraavia musiikkiohjelmia, niin silloin tuli aika jäätävä lista jo siinä vaiheessa. Ja mä ajattelin, että, että helvetti, jos täällä on joku, joka on tehnyt niin kuin monipuolisemmin kuin minä, niin mä oon todella pettynyt. Ja tässä tuli ehkä just ero siihen mafiamaailmaan, jotka oli sitten... Että mä olin tehnyt sitä niin räminä rockia, mutta mä olin tehnyt sitä, pihapihlaa. pihapihlaajaa. Mm. Ja mä olin, Suomi kuuri tuli sieltä ja voimakas historian painottuminen tuli sieltä. Koska tää oli, tämä oli siis 2003. 2003 ja sitten eteenpäin Ylellä ollut niin kun, ja tässä oli se, että tos, toho, tohon tuohon mennessä oli rakentunut kaikki pohja aika pitkälle. Eksin. Joo, siis mä, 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 mä haluaisin korostaa sitä, että mä oon ollut sellainen niin late bloomer mä oon tehnyt kaikki niin tämmöiset isommat juttuni aika myöhään. Mä oon ollut 30, kun mä oon tehty ensimmäisen kerran bändi, joka levyttää. Mä oon ollut yli 40, kun mä oon tehnyt ensimmäisen televisio-ohjelman. Mä en ole tehnyt yhtään mitään. Ja kaikki nämä jutut mä oon tehnyt tavallaan niin aikuisena. Ja mä tiedän, että on niitä ihmisiä, jotka on vaikka 20 Kaksi vuotiaana tehnyt jo valtavia asioita, paljon ja laadukasta, mutta mulla ei ollut mitään sanottavaa silloin nuorempana. Että mä oon niin hidas oppia ollut sillä tavalla, että mä, mä oon niin puhunut papukajana niin muiden juttuja, mutta mulla ei ollut mitään omaa homma, hommaa, mikä olisi kiinnostavaa millään tavalla. Yksi vaikutus, tärkeä käänne oli tuossa vuosituhannen vaihteessa, niin Meillä oli Hypnomen bändi jo silloin. Ja se Hypnomen kitaristi ominaisuudessa mä olin soundi jossakin tällaisessa, silloin joku single tai joku tällainen, joku poppari Tero alangan kanssa kuuntelee singlejä ja laukoo niistä jotakin, niin Timo Kanerva oli dikannut sitä, mitä mä olin soittanut suutani siinä, niin että pyysi mua soundilehteen kolumnistiksi. Ja mä kirjoittaa ensimmäistä kertaa niin kuin säännöllisesti. Mulla oli sellainen luulosairas niminen palsta, joka oli täysin sauhuamista. Mä, kir mä alkoisin kirjoittaa aukeamaan, mistä mua huvitti. Ja siellä on niin sosiaa, mulle läheisiä aiheita, joista mä vaan sauhuan. Keith Moon ja Kraftwerk ja The Sonics. Ja Pekka Strengistä oli ensimmäinen juttu, minkä mä kirjoitin. Ja näin niin mä kirjoittaa. Ja mä jotenkin löysin sen oman ää ääneni osittain myös sen palstan ansiosta, mä rupesin niin kun, tuottaa tekstiä enemmän. Ja sitten se heijastuu, just tämä vähän överi tyyli, josta niin kun, siitä on tehty parodioitakin. Vähän niin kuin, että voisit vähän tulla vetää pekkalainetta. Mä muistan, kun oli Rock Suomen jälkeen tuli toi radio Yle X, nuorisolaiset teki jotain kampista, niin, niin kun, ne, ne ihan suoraan, että voisitko tulla vetää tota, tota, mitä sä vedät tuossa sarjassa. Se on tosi koomista. <tos> <tos> se, se on vähän sitä niin hurmahenkistä yli superatiivitykittelyä, niin että, että, mä aloin löytää sitä niin kuin, ja, et, se persoonan kautta, et mä tiedän se mitä mä olin siihen asti vaan niin kuin, opetellut niitä faktoja ja tai en mä tietoisesti tietysti että tänään faktoja, mutta se oli vähän sen kaltaista, että vaan sitä tietoa kaataa päähän, mutta, että, Mulla ei ole mitään ehkä elämän kokemusta tai sellaista, että mitä mä voisin... Niin kuin nykyduunissa mä ajattelin, että mä voin radio Suomessa puhua niin kuin aika isolle joukolle ihmisiä, niin mun pitää olla joku taju niin kuin normaali elämästä. Että jos mä olisin pelkästään vaan uhkinut niitä levypusseja, mitä mä ajattelin silloin, että löytyy vieläkin. Ne haisee ihanalle, jos saa joku alkuperäisen paidoksen, niin se pahvi. Averikkalainen pahvi, niin kyllä se haisee hyvältä. <coughs> Mutta tota, mä voin tältä pohjalta lähteä. Ihmisten aamu pilaamaan, että mä nuukisin levyjä. Vedetään vielä vähän tästä radiosta, tehdään pieni hyppy ja kun hypätään sen jälkeen näihin sinun dokumentteihin. Niin tota, tämähän, niin kun, nyt sulla on pekkalainen ihmemaa ja tällainen, niin pistetään tämmöinen aika nopea tähän niin nykytilanteeseen radiossa, mitä on, koska meillä on tietty rajattu aika tässä. Ja käydään sinun bänditkin vielä läpi, mitä sulla on ja tämän hetken työt. Niin, Hypätään siis, hypätäänkö me suoraan näihin valtaviin dokumentteihin, mitä sä oot tehnyt, vai haluatko sä, mikä sulla nyt on radiossa, Pekkalainen Ihmemaa, koska se alkoi? Pitäisikö mun tietää, 2016? <tosikin> Joo, about ehkä. <tosikin> Joo, jo, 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 että tota... Ö. Millainen homma se tässä, kun sä oot kertonut kaikkea? Se, se on, unelmien, se on työ. Se on paras tuuni. Ö. Se on paras lähetysaika, mitä radiossa on tonkaltaiselle kaltaiselle asialle. Vähänkään keskittynyttä kuuntelua vaativa jutka, jota voi kuunnella myös taustalla. Se on aika monelle työssä olevalle ja myös muussa elämäntilanteessa olevalle ihmiselle viikon paras aika. Se ar arkinen paska ei vielä niin kuin valu päälle, niin kuin loppupäivästä alkaa jo tulla silmille. Ja se ei ole, se ei ole niin kuin lauantain kauppareissujen kuristama ote, vaan se on se. Se on paras aika ja sit siinä mä ajattelin, että mä pistän siihen kaiken pelin, mitä mä oon oppinut matkan varrella. Et se on niinku tavallaan sellainen fuusio siitä, mitä mä oon tehnyt tähän asti ja se oli se, millä mä myin sen. Silloin oli se Hector-kuvio, että Hector tuli kesätoimittajaksi ja sit se vaan niinku halusi jatkaa sitä hommaa ja sit Radio Suomi... Niinku ei mennä siihen. Siinä ei ole mitään ihmeellistä dramatiikkaa. Mm. Vaan kuinka kauan tämä ohjelma, kaikilla ohjelmilla on mitä tässä tehdä. Mutta joka tapauksessa oli aika kuumattava paikka, että kuka, kuka menee tuohon Hectorin slottiin tuonne horisemaan. Mm. Et siinä voi olla, niinku, käydä huonosti. Siinä on niin paljon kokemuksia, että jake, jake, on ollut siinä, ja, joka on mun hyvä, hyvä frendi. Ei, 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 ei mennä. Hector Jake. <coughs> jake saa tulla itsekin. Mutta, mutta tota, joka tapauksessa, mä tein semmoisen kanssa sellaisen avoimen, avoimen tota, hakemuksen siihen paikkaan, Radio Suomelle, että jos mä tulin tekemään tuohon, että et mä voisin olla yksi maanen tekijä, jos mä tekisin tuohon, mä tekisin seuraavia asioita. Se oli toinen mun työnhakuhistoria sellainen mestariteos Mä katsoin, että vitsi, jos ei tämä mene läpi, niin ne on kyllä Pulluja. Mutta tota, joka tapauksessa, siinä on just se, mikä mun lukee siellä sivullakin, tää, mitä mä oikeesti ajattelin, että ä, musiikki on valtameri, eikä rivissä olevia ämpäreitä, mitä se niin radiossa näyttäisi olevan, siellä on eri kokoisia pikku pesusoikkoja vaan vie, vierekkäin. Ja sit se, kuitenkin ihmiset kattoista sitä musiikkia, se, et, se on vähän, niin kuin, mä en näkisi, että siellä on mitään ämpäreitä. Niin se on, on musassa. Kyllä, se... Sillä on noin tulla vaan tätä paljon tätä sun juuria ja kaikkia sitä varhaistyövaihetta, koska kyllä se näkyy tässä Pekkalainen-ihmemaassa koko tämä historia. Varmaan monille ettei tietoisia, että kyllä se on selkeästi kuuntelee tällainen suma, mitä löytyy sieltä. Mä, että... mä, mä, mä rupean niinku hirveästi niinku selittämään sitä, mitä, mitä sä kuulet. Me minä... voidaan kuunnella. Onko seuraava ohjelma tehty jo? Vai tuleeko se ei. suorana lähetyksenä? Mennäänkö fiilis, jos mä sanon, että se ei ole suora? Ei kai. Se on, se on, tota, mä tiedän sen perjantai iltaisen lähes aina. Se on niin lyhyt aika, että sitä ei kannata tehdä suoraan. Se on mitään järkeä. Niin kun mun elämä menisi pilalle, jos mä menisin alle tunnin takia sunnuntaa aamuksi sinne. Ja sitten se on käsikirjoitettu ohjelma ja mietitty ohjelma. Ja siinä se suoran kaltaisuus ei toisi mitään hyvää siihen. Mm. Et se on, se on, se on niin tehty sillä tavalla aika funsitusti. Se on niin kun... joo, mutta mulla on tiettyjä periaatteita. Just se, että mä, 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 soitan siellä sellaisia asioita tietoisesti, joita ei pitäisi soittaa. Kuuluuko, siis tietyssä mielessä, kuuluuko klassinen musiikki Radio Suomeen? No se lukee sieltä ratikassa, että ei kuulu. No mä soitan Erik Satien tai Siveriksen mm -hmm. pieno kappale, tai joku Bachin biisi. Kaikista tärkein ominaisuus siinä ohjelmassa on se, että mä soitan joka viikko jotakin, mistä Mä en pidä. Mä en, mä en tarkoita sitä, että mä en pitäisi siitä musiikista, vaan että se ei ole mun juttu. Eli mä en anna omien siviilipekan, omien patoutumien ja henkisten niin kuin lukkojen pilata sitä ohjelmaa. Et jos mä, no mä voin sanoa jonkun nimen. Jos Bon Jovi ei puhuttele mua, niin se ei estä mua soittamasta ja spiikkaamasta sitä jotenkin sillä tavalla, että tämä on kova juttu. Mun tärkein työmenetelmä tänä päivänä on se, että mä mietin, miten ajattelee ne ihmiset, jotka ajattelee eri tavalla kuin minä musiikista. Se on hyvä. Jätetään hei tähän tämä, koska Joo. aika rientää. Ja hypätään näihin siis. Me tullaan vielä siis siihen sun omaan musiikkiin, että me jätetään siihen aikaa tässä lopussa. Mitä sun hyllystä löytää, mitä sä itse soitat. Täällä on kolme ihan uunituoretta levyä, siis tuotteleja. Tällä hetkellä Suomen tuotteleja muusikko melkein tuttu, kun katsoo Mutta siis sulta tuli, öö, on tullut aika lyhkässä ajassa rock, roksuomi, Suomi, rock Suomi, politiikka Suomi, urheilu Suomi, puuttuuko joku näistä dokumenteista? Klassinen. Klassinen Suomi, Joo. niin. Eli nämä tuli kaikki ja niin aika laajalla skaalalla mennään siinä. Tämä on tämä boksi, kun oli hyllyssä tämä. tähän on loistava boksi, niin, mutta siis tällaisia TV-sarjoja, dokumentteja, osa on ehkä vieläkin Yle Areenasta löytyy. Ja Toi muun muassa. Ne löytyy. Joka no. oli kaikista kivoin tehdä näistä. Hauskin niin. tato oli töissä, oli tuon iskemä Suomen kanssa. Miten nämä, minkälainen työt nämä oli sulle ja mitä se avasi sulle? Tai kerron näistä mit, mitä vaan. Mä ajattelin, että mä puhun 60 minuutista 5 minuuttia. Mä oon tavoitteessa, mulla on 3.50 tällä hetkellä, että mä Pekka, puhu. Mä, tota, Rock -Suomi oli eka. Se lähti siitä, että Ville Vilen oli mun, mun päällikkö ja on edelleen. Me puhuttiin tota, kehityskeskustelua, jota suoraan Turhaan mollataan. Me juteltiin siitä, että mä, mä kerroin sille, mä olin silloin esimies just tässä ja se oli ihan hir... ei ollut hyvä oma se esimies, oma. se on kauheeta. Älkää, älkää menkö esimieste. Vähän lisää liksaa, paljon lisää tuskaa ja ahdistusta. Tota, se, että mä en kadehdi ihmisiä juurikaan, mä en käytä energiaa siihen, että mä kadehdin muita paitsi, mä oon mun alaisia, kun ne pystyy keskittymään johonkin asiaan. mä en pysty keskittymään mihinkään, vaan mä, mä mietin, että paljon on ensi vuoden budjettia, onko meillä riittävästi klemmareita ja kaiken niin isoja ja pieniä vemäisiä asioita. Ja Ville sanoi, että me oltiin vuosikausia puhuttu siinä, että, se on vähän perkeleen ja huono juttu, että me ei saada aikaan tuollaista niin jotain rock- ja pop-musiikin historiadokumenttia, jota BB, aina katsotaan BBC, että BBC tekee sitä BBC, että. Sitten Ville sanoi mulle, että jää pariksi vuodeksi pelkästään tuosta pomo ja rupeaa tekemään, to, to, te, tehdään se rockin historia nyt. Ja sitten se tehtiin, ja mä jäin sille tielle, mä en mennyt ikinä enää takaisin pomohommiin. Toinen hyvä kehityskeskustelu oli, että Ville kysyi muuta, että kiinnostaako pomo-tehtävät. Ei selvä, Selkein. tähän käteen. Ja, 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 ja sitten mä oon palannut näihin niin, niin, niin Iskemä Suomi oli sitten sellainen ö, seuraava, se oli mahtava. Siitä oli semmoinen epä, teko tehty, että se eka jakso, se, missä oli nämä kaikki kuningasjuomaripojat ja Laila Kinnunen, niin tota, kohtalon tähdet jakso oli niin rikko sotilaan katsoja ylä yläteemalla veni niinku ihan off the charts ne katsojaluvut ja katsottiin, että ei, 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 ei niinku voi olla noin paljon katsojia. Se osuu hermoa se. Siinä on erityisen hyviä, että kyllä näissä kaikissa ne jotenkin se tunnelma niissä haastatteluissa. Ja Joo, ja sieltä, sieltä, sieltä löytyi, tavallaan se metodi, ja sitten se oli niin selkeä ja onnistuminen, ja yleensä onnistumiset kiinnostaa kaikki toimijoita. Et jos joku menee läpi, niin ensimmäinen kysymys, että voisiko tätä tehdä lisää. Ja sitten alkaa tulla jo painetta sieltä talon sisältä, että joo, eiköhän tehdä. Urheilu oli sellainen niin kuin harkittu murha niin kuin kanssa että tällä menetelmällä urheilu, niin jos se ei mene jakelu, niin ihme on. Onko se urheilu? Siinä, Me. Ä, ä, mulla on, ristiriitainen suhtautuminen, että se on niin kuin Amerikkaa, eli parasta ja paskinta. Et, et se on tota niin kuin mahtavaa se, se, se tota joku pelijännitys tai sitten se on niinku ääliömmä. sitä. Onhan se tavallaan myös sellainen yhteiskunnan syöpä. Niin, se ei ole ihan niin niinku mihinkään. Tässä oli viimeksi e tuo Rasmus-kirja kirjoittaja, e kirjailija Ari Väntäinen, niin sehän on kirjoittanut rokkikirjan, niin se kirjoitti tästä suunnista ja Minna Kaupista, ja se ei tiennyt urheilusta mitään, se oli silleen niin kuin, mutta sulla oli kuitenkin... Oli mulla joku sellainen, mutta tiettyihin lajeihin vaan, mutta se on aika tyypillinen, eli nämä lä- lätkäjutut ja tällaiset, et en mäkään niin suunnistamisesta ihan muuta kuin, että se pelottaa mua koulusta syvät haavat. Mutta sitä on jatkettu sitten, että ne on, se on tavallaan aika rajuja projekteja. Että ne on aina niin kuin, vaan nyt sen verran vanha, että mulla alkaa tuo ajan kuluminen. mulla niin kuin Juha Vainioitumaan, että mä miettimään elettyä elämää ja paljonko tätä on jäljellä. Että kun on kaksi-kolme vuotta yleensä se rykäsy, mm. niin se tuntuu aika pelottavalta aina hypätä siihen junaan, kun tietää. Se loppukirjo, se kestää sellainen, mä vertaisin urheiluvertauksiin, niin se sarjan tekemisen loppuvaihe on niin kuin 800 tai 1500 juoksu. Eli juostaan todella kovaa, mutta valitettavasti pitkään myös. Eli yli kahdeksan kuukautta on se kaikista ahdistavin leikkausvaihe. Mutta niistä on tullut sellainen, ne on onnistunut siinä, mitä Yle niillä tavoittelee. Ja niitä on hienoa tehdä ja niistä tulee ihan hemmetisesti palautetta. Politiikka Suomi oli tietyssä mielessä niin kuin ultimate saavutus mun mielestä, koska tämä maailma ja Ilmapiiri on niin, niin viturallaan ja meillä oli sellainen tavoite, että voisiko, voisiko tähän saada jotain järkevyyttä, mm. että ihmiset esimerkiksi Twitterissä voisi vaikka käyttäytyä sivistyneesti, niin mikä on mahdotonta, mutta se kuitenkin tuon sarjan kohdalla oli yllättävää asiallista keskustelua yli eri rintamajan ja jakolinjoja. Että... Millä te saitte sen? Oksella. Ihan Ehkä, tunnelmaa? Ehkä se tietty sellainen inhimillinen ja tietty kiireettömyys ja sella, sellainen. En mä tiedä, onko se, onhan siinä omat ongelmansa siinä, että se on aika myötä sukanen ja silitellään kaiken maailman paavoväyrystä päitä. Siellä. Oliko teillä on... yhtään muuten... Niin kun, ei se ei tarvitse mihinkään ylekeittiä, ei tarvitse tästä aloittaa, mutta niin kun tota, tulis teille tässä politiikka Suomessa mitään niin minkäänlaisia yhteydenottoja mistään poliittisia, kun te teitte tätä sarjaa? ei mitään merkittävää. Normaalin nurin aina, kun Yle tekee, niin tulee. Ja kyllä Yle, Yle, on sellainen niin kuin hyvä vihollinen. Että kyllä se pitää, no pitää ollakin muista, Se on sellainen, ottaa huomioon, mikä se rahoituspohja on, niin kyllä sinne saa lähettää palautetta. Mutta tota, ne on ollut sellainen, mutta se liittyy minusta, ihme liittyy siihen, että suoraan tähän, tota, että se TV-työ on tosi raskas liikkeestä, että se on vähän niin kuin joku, joku sanoi meillä, että se on niinkuin saaristossa. Mm. Et se, se, on, se on saamari niin kuin raskas liikkeestä ja pitkä, hyvin lyhyt jännitteinen ja tällainen impulsiivinen, niin TV-työssä aina tulee joku, että joku soittaa, että Pekka, sulla on toukokuussa täällä varaus, että sä, täällä teidän tuotannossa lavastajaa on varattu kolmeksi päiväksi, että Tarvitteko te sitä kolme päivää vai riittäisikö kaksi päivää? Ja mä yritän niinku miettiä, että mitä mä teen tunnin päästä. Että mä mä tie, tiedän, mitä toukokuussa ta, tapa, tapahtuu. Että tota, mä, mä, mä halusin radioon. Että mä haluan kunnolla tehdä radiota, että, että se mun mielenterveys säilyy. Että toi on niin helvetin raskasta, vaikka se on antosaa. Niin mä haluan mennä siihen, kun se on vaan niin, että mä oon yksin siellä studiossa. Mulla on ne musat siinä ja se mikki. Ja sitten mä vaan mölisen sen menemään ja sitten se on siinä. Ei se kukaan pääse sotkea sitä asiaa, paitsi minä itse. Se intiimiys ja suoruus siinä välineessä, ja niin sen takia mä halusin tehdä sellaisen big time niin kuin yrityksen radiossa, että paras lähetysaika ja kaikki peliin, mm. ja sit, sit se on niin kuin missä, missä ollaan. Tuossa niin se mun ammatillinen, tässä pisteessä me ollaan nyt, että tässä, et, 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 et oli se, näin, näin, tässä on käynyt. Joo, olisi jo noille tilauksia, Taide Suomi, mikä se olisi ja jotain muitakin vielä. Mä ava Levite Suomi oli yksi, mitä ehdotettiin, ja ensimmäinen jakso käsittelee maksomakkaraa tämä to, toivojan, toivo, toivojan tota, se oli hänen suosikkiaan, okay. niin, tota, niin tota, kyllä niitä ehdotuksia on tullut. Jäätävän tullut. isoja töitä. Joo. Hypätään taas eteenpäin, otetaan toinen aihe. Jätetään vaikka vieläkin tässä nämä, mikä on esillä, kun ne on ihan viimeisiä, mutta mennään taas, en tiedä, ei tarvitse ihan pikakelauksella mennä, mutta mennään tällainen siihen sun omiin musiikkiin. Hypnomenista puhuttiin. Bändejäkin on viisi tai enemmän ollut elämässä On niitä, to... joo. Hmm. Tota... Kerro vähän niinku niistä jotain. Mä oon niinku soittanut kitaraa aina, mutta mä, mä oon ollut, tota... ollut laiska soittaja. Juha Litmanen rumpali, Nieminen ja Litmanen duon, se Litmanen, niin tota, me ollaan soitettu yhdessä vuodesta 1985, eli 40 vuotta melkein. Ja, ja tota, Jupe on aina mun mielessä sellaisen esimerkki, että miksi mä en sano itteni muusikoksi, kun mä näen silloin, että kuinka paljon enemmän se panostaa soittamiseen kuin minä. Ja, että, et, et, tota, ne on, jotka, et, jos mä osaan keittää nakkeja ja tehdä bologneja, niin mä voisin sanoa itteni kokiksi vielä. Että se on ihan eri asia, että sä osaat sä oikeasti sitä juttua sillä tavalla. Voit sä elättää itse sillä. Mä oon ollut niin innokas harrastelija ja, mä näen, että tämä kaikki liittyy kaikkeen. se mitä mä oon tehnyt yleensä musiikin parissa on tehnyt musta sellaisen soittajan. Mä oon futisvertauksella, mä pidän itteni kitaristina sellaisena niin kuin ikääntynyt ylipainoinen kaveri, joka vielä pysyy pelissä mukana, koska se seisoo oikeassa paikassa ja tekee byyrin aina silloin tällöin. Se tavallaan tajuu, että jos mä oon näin hidas ja tällainen, niin mitä mun kannattaa tehdä. Niin mä oon tavallaan se mun yleinen ymmärrys musiikista on se, millä mä pelaan siinä Kita Mä en ole ikinä sillä tavalla ajatellut, että mä oon nyt mikään varsinainen niin kitaristi, kitaristi, mutta kyllä mä niin tietysti mielessä dikkaan niin varsinkin tätä nykyään omasta soitostani. Niin tehtiin toi toi tota Inside Guitar ja Esa Pulliainen. Otetaan se tuohon, niin laitetaan tähän. Sa Mennään tähän, niin tota... no mä vaan sanon esimerkki sanon tästä esimerkki. mun soittamisesta, että Esa Pulliainen sanoi mulle, että, että sulla on helvetin hyvä soundi. Ja mä ajattelin, että onhan tää on nyt tieteellisesti todistettu. Jos toisella on hyvä soundi, niin sittenhän se on hyvä se soundi. Et, et kyllä mä sillä tavalla niin tiedän, että mä nyt ihan turha oon mä, mä näen hirveän eron sit niihin, jotka on antanut sille soittamiselle ja musiikin tekemiselle niin kuin monta kertaa. En mä ole mikään taiteilija, mun sisältä tulee mitään pakkoa. Mä haluan vaan niin kuin soittaa ja olla mukana siinä puuhastelussa. Mut ja Hypnomen oli eka bändi, jonka kanssa tehtiin isompia keikkoja. Mentiin jotain pieniä skandinavian lenkkejä. sitten on tullut vaan, tämä nykyisyys johtuu siitä, että mulla on enemmän aikaa, kuin mun kolme lasta on kaikki aikuisia mä en, mä en hae ketään tarhasta, mulla on vapaa-aikaa paljon enemmän kuin mulla oli. Jengi ihmettelee, että miten sä voit tehdä noin paljon kaikkea, mä teen, kun mä en tee mitään muuta. Mun elämä on ihan älyttömän yksinkertaista. Se on semmoinen kolmio, että työ, perhe ja koti, joka on siis niin number one, ja sitten on musiikki, Mä en tee mitään muuta. Mä en golfaa, mä en dokaa merkittävässä määrin. Ei, mun, mun mene aikaa mihinkään. Mä, mä vaan niin teen tätä, eikä mä tee mitään muuta. Palaan siihen fuck idiotti, juttu, että this is what I do, että ei mulla ole mitään sellaisia, että mä remontoisin jotain kelohonka linnaa jossakin, että en mä osaa tehdä mitään, että mä, mä vaan niin teen tätä asiaa, niin siitä mulla on aika paljon aikaa näköjään. Kun mä, kun mä että uhu, kaiken näköistä tulee, mutta tota. Hypnomin, Hypnomin jäätävä bändi ja siis toi kovassa samaan aikaan oli sopivassa ajassa ja niitäkin levyjä mä oon johonkin hukannut, mä... Mä varastosta hain, että löytyy Joo. täältä kirjastostakin, mutta mä tiedä, missä ne nyt on. se oli semmoinen, että mä pääsin tavallaan mukaan 90-luvulla, niin, kuin 90 -luvulla niin kuin mä aloin kiinnostua omasta ajastani. Mä tulin pois sieltä niin kuin Roots, Et mä en haaveilu enää mistä 50-luvun Chicagosta, vaan mä ajattelin, että mä elän omassa ajassani ja Mä aloin tehdä itse musaa, aloin tehdä itse biisejä. Se vaikutti aika paljon mun suhtautumiseen. Mä silloin oli tosi aktiivinen tämmöinen indie, indie tota, niin kuin aina on aktiivinen indie meininki. Joka hetki on aktiivinen indimeeninki. Se ruohonjuuritaso, se on se, missä se kiinnostavaa tapahtuu. Silloin oli paljon sellaisia bändejä, joista tuli myös elinikäisiä kavereita. Kaikki tota, hyvin erityisiä niin musiikillisesti. Timo Kaukolammet ja kaikki Flaming Sideburns-jäppiset ja karkiautomaatti. Äh, karkkiautomaatti yht, ja äh, Lehtisalon Jussi Sirkle, Nero Porista ja kaikki, kaikki nämä tyypit, niin ne oli niinku tavallaan osa kuin niinku verkostoa, jossa niinku hypnomen oli sillä tavalla oikean aikaan. Me tehtiin sellaista musaa, että me päästiin, se oli riittävän muodikasta, me päästiin proviissirokkiin soittamaan ja johonkin ja, ja, ja toisena hetkenä se ei olisi ollut, mutta silloin se oli, että me saatiin niinku kokemus semmoisesta, mä pääsin eka kerta niinku oike, oikeasti soittaa johonkin, että on jotakin niinku kunnollisia Ke keikkoja. Ja sit si siitä, se on jatkunut. Hypno on edelleen. Me tehdään nyt treenata uutta levyä ja mennään studioon joulukuussa ja niin pohjat. Tehdään laulaja Anna Inginmaan kanssa sellainen, voisiko sanoa semmoinen niin hämyiskelmälevy. Siis. Mulla on aina sellainen niin kuin lähes seksuaalisia värinöitä aiheuttavaa tietoa. Et mä tiedän, että Seija Simola ja Vigvam on tehnyt yhdessä. Vain että se on, se on täydellistä, että pyritään lar lar larpata, larpataan nyt sitä vaikka sitten, että me ollaan se viikuvaama ja se ja sitten Anna on se Seija Simola ja sitten näitä on tullut näitä, maan oon palannut nuoruuden rakkauteen eli rockabilin pariin, soita, soita, sitä ja sitten tällaista karake. Tässä U otetaan, ne on, otetaan nämä se oli siinä ja sitten onko vieläkin varmaan jollain tasolla ja sitten on siis tässä on näitä kolme ihan uunituoreita, hei täällä on sitten näitä levyjä, voi ostella. Ja tota, on kirjaakin. Tässä on siis tuli jo, että Yyteri, The Mike Bell Kartteli, kaksi nää. Otetaan tämä viimeisenä vaikka sitten tämä levy. Ota jotain tästä Mike Bell Kartteli. No tuossa to, ja... on sellainen, että tuossa on pääjehuna, että mä oon tuossa semmoisessa kitaristiroolissa. Tuossa on pari mun biisiä tuolla levyllä, mutta Miikka Siira niminen kaveri, joka on Mike Bell and the Beltons niin Suomen niin ehkä tärkein tällainen niin kuin, tiukan rockabilly-meeningin kansainvälisesti arvostetuin nimi. Me ollaan tehty vuosikausia kimpassa duunia. Tuo on viikan niin kuin tavallaan koko, koko, kutsuma bändi, että siinä on maan vanhin, niin kuin me ollaan nykyään olla joka bändissä, ja nuoriso edustaa sellaiset, olisiko ne 40 vai minkä ikäisiä on ne nuorisolaiset siinä, mutta tota, vähän päälle. 60-luvun aika tuollaisella natsiasenteella tehty tota, 60-luvun karake että se kuulostaa, se on monolevy ja se kuulostaa siltä, että se olisi tehty vuonna 1966. Ja se oli meidän tämmöinen dogma-ajattelu. Värillä pitää olla vapaa ja värillä pitää olla tosi pipo. pipon pitää olla tosi kirjalla, se tuntuu hyvältä. Mä oon masteroinut ennen siis, kun otettiin tää levy tuossa vartti sitten, niin peukkua tai jotain tulelieskaa Jarno alholla, että laittanut tänne meidän chattiin ja hän on tainnut masteroida levy. Jarno, ole terveisiä sinne. Miksattu Lontoossa Tourag-niminen studio, joka on Euroopan kuuluisin tällainen niinku viintakestudio, missä on se on sellainen paikka, joka näyttää niinku 66 vuoden englantilaiselta studiolta, niin kuin Abbey Road. Siellä on kaikki Jack Whiteet ja White Stripesit ja muut tehty ihan käsittämätön mielestä. Ei ollut muuten ihan halpaa aika helppoakaan, mutta tuli paha tehty. Tuli jo tyyteri. Se on sitten, Janne Äyräväinen on mun pitkäaikainen ystävä. Tota, Roni Star nimisessä bändissä aikana oli levyyhtiöllä, eli missä oli tehosekot ja apulanta sellainen bändi, josta olisi voinut tulla jotain, mutta ei hirveästi tullut, niin tutustuin häneen silloin. Ja me ollaan tehty yhdessä kaiken näköisiä, ja toi oli meidän yhteyden, meillä oli sellainen ohikiitava hetki, että meitä kumpaakin kumpi otti päähän bänditoiminta. Siis, miksi, miksi, niin, miksi pitää olla bändejä? Et mik, kun bändeissä ja treenissä se on varmaan hypnominin syytä muun kohdalla. Se, että kun se on vanha avioliitto, se on niin helvetin vanha se bändi, niin siellä välillä on sellainen ilmapiiri, että en mä jaksa. Niin on tosi niin syvä suunnassa ja se pitäisi ruoskia hereillä, niin ei jaksa. Niin, että pitä, miksei voisi vaan tehdä musaa ja sitten katsotaan sitten, että miten sitä soitetaan. No, me ruvettiin Jannen kanssa tekemään ja mä kirjoittaa suomenkielisiä sanoja myös, mitä mä oon tehnyt aika. En, mä, en mä, siis se on, let's not go there, että se on kivaa ja tärkeää, mutta en mä rupea niin siitä hirveästi henkselle kyllä paukuttelemaan. Mutta siellä on jotakin kivaa tehdä musaa, joka tuntuu myös pelottavaa tehdä suomenkielistä. Mu musaa. Ja sitten no toi tota, solo joka on sit tosi tärkeä, juttu mulle tää, joka me te, Pekka Laineyntä, Enchanted nimellä, tehdään sit livenä tätä. tätä. ja tästä tuli hieno juttu, että oli korona juttu. Pulliainen ehdotti, että mitä sä tekisit soololevynä, hän äänittää. enkä mä nyt ihan hirveän kauan epäröydy. ja, ja, ja tota. Eikö se jollain maa jollain, että tehdäänkö levy tai joku tämmöinen tarinakin on aika Joo, hauska? Joo, eikö se oli se, niin se, mä laitoin Facebookiin semmoisen kuvan itsestäni, niin, joka on tuossa levy kannessa, joka on ennen vanhojen tanssia, mä mulla on ja, eli mä oon 17 vai 18 tossa, ja mä laitoin se Facebookiin ja Esalta tuli viesti, mystinen viesti, että hieno foto, kansi valmiina, vai levy puuttuu. Ota yhteyttä. Ja sitten sit, sit, tota, otin yhteyttä ja sitten, ja sit, se, oli hieno, se oli hieno, trippi, se, oli, se, se, no, se, se on mun ykkösidoli Suomessa. kitaristena Tommi Wikster ja toi Pulliainen on mun, ykkösäijät, ne on niinku, mun, mun ne on niinku työssä töissä kaikki, <coughs> mutta tota, että se oli hieno koke kokemus kokemus. Sitten tuli pikkuhiljaa, se levy, levy, oli valmis, sitten alkoi tulla sellaista paristakin suunnasta, muun muassa pulleaselta, että sun puljaiset tulee aika tiukka, kun se on aika tiukka äijä, että sun velvollisuus on mennä soittamaan tätä livenä. vain niin. No, ehkä se on sitten, jos se tulee noin korkealta taholta tämä käsky. Mun, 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 yksi vanha bändikaveri, joka on nyt tos, tai soitto tuttu, me ei ole aikaisemmin soittanut samassa bändissä. 80-luvun lopulta asti mun tuttu Tommi Pietiläinen lähti mulle viestin, että jos sä ikinä soitat tätä musaa livenä, niin mä oon bändissä. Tämä alkoi viestejä. Power niin Stinks, yes. Poverty Stings, ja ihan Suomen paras poppikitaristi. Siinä, siis Suomen niinku Johnny Marr, Suomen Peter Buck, ihan helvetin jano kitaristi. Ja tuli niin parin päivän sisällä nämä viestit. Mä ajattelin, että tää on nyt Maailmankaikkeus yrittää kertoa jotakin. Ja sitten taas tuli live juttu ja mä, joku sellainen hyvä karma oli siinä, että mä soitin pari puhelua. Ja sitten mulla on se bändi, mikä on ihan käsittämätön. Se on ihan huippu. Ja on toinen tämmöinen kirjastorakastaja. Se on tällainen kirjastorakasta, ja kun mä oon ymmärtänyt, kun me ollaan soiteltu pari kertaa, että sä olet kyllä niin kova kirjasto. siis Topias Tiheä-Salo, joka tekee omaa musiikkia kanssa, niin Ylen, toimittaja, Ylen toimittaja ja kirjastotyyppien bändi. Joo. Mutta toi, mä tää on levy, jossa sä on, niin mulla on, mä törmään tosi usein. Tänään viimeksi yksi kollega käveli tosta, katsoo varmaan Rasin striimissä, niin sanoo, että kuuntelin sitä nyt pari päivää ihan mielestä. Siis tää on mystinen levy. Tässä on sellaista instrumentaalia, mä en tiedä, että sitä kuunnellut. Tähän kannattaa tähän levyyn tutustua. Tämä on siis, tässä on sellaista jotain psykede, aika perus musiikki, voi perus, mutta sitten se on psykedeellistä ja jotain semmoista niin kuin, tai kokeellistakin juttua. Se on vähän niin kuin, joo, se on vähän niin kuin nyrjähtänyt vihdellä. Niin, no just se. Al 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 oli... al alku, alku, Alkukautena niin kuin kirveellä, kirveellä. Mä muistin, mä kuvailen tuota omaa soitotyöni, että on niin kuin yksikätisen pianistin tekemä, eikö kuin pianistin tekemä musiikki pimputtelee sitä melodiasia menemään. Mutta tota, joo, toi syntyi helpolla. Mä, mä oon hakeudun nykyään sellaisten asioiden pariin, jotka menee helpolla. Mä haluan sen myötävirran. Mä haluan, että tulee sellainen tunne, joku uusi projekti. Mä haluan, että eka olisi sellainen fiilis, että, että helvetti, tää on kova. Mä, mä en jaksa sellaista, niin kuin, että tästä voisi tulla kolmen vuoden päästä jotain. Ei mulla ole enää aikaa, aika, aika energiaa. Mä, mä oon hakeutunut mä, pyrin hakeutumaan mukavuusalueelle niin kaikissa asioissa. Että mä haluan, että musta tuntuisi koko ajan hyvältä. Sä sanoit jo Tommi Wiksteenin ja ton Pulliaisen, just ihan muutama kuukausi tullut suomalaiset sähkökitaristit, Pekkalainen Tommi ja Virtasen kirjoittama, ja tämä on niin tota, hyvä kirja sillä kun mä oon puolessa välissä tai jossain. Tota, oliko tämä hyviä tyyppejä, mukava projekti vai? Oli se sitäkin. <laughs> sitäkin. Ei, ei pelkästään, siis mut huijattiin mukaan, siis Tommi Virtanen, to, toimittaja ja dokumentaristi, joka on tehnyt muistan tuhansien raatujen miehet ja dokkari suomalaisista studiovuusikoista ja Kassu Halos -dokkari. niin se tätä teki ja se jotenkin kusetti mut sellaiseen palaveriin, että voisit vähän vilkasta tuossa on tuommoinen synopsis ja haluaisin kuulla vähän sun mielipiteitä ja jotenkin se sitten se rapala sit tuli ja sitten se vaan kelasi mutta sisään ja mä huomasin, että mä, mä sanoin koko ajan, että ei mulla ole aikaa. Mä tiesin, että politiikka Suomi tehdään. Mä tiesin että se niinku ihan terkeä, että ei, ei ole aikaa. Että henki lähtee, jos mä tohon vielä messiin, mutta niinpä siihen vaan lähettiin. Tota, oli, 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 hieno, oli, oli, hienoja haastattelukokemuksia. Ehkä kaikista hienoin päivä oli Tampereella. Se oli tota, tammikuussa, siis viime tammikuussa oli ihan miele mieletön lumi Niin samana päivänä mä tein Yläjärvellä Pantsa syrjä, haastattelu, ja sitten tuolla Kangasalalla Kostelu Hautamäen luona kaksi tuntia per kärsä enemmänkin. Niin kuin, oli, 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 oli oli, oli niin oli siinä. oli, kyllä niin, mahtavaa. Molemmat tyypit ihan, niin kuin, ihan niin kuin loistavia puhuja ja Pantsakin semmoinen ihan niin kuin tiedämies. Tason, niin kuin, Äh, palaan siihen Peter von bach -juttuun. Se, että kun on keskisarjan jätkä, jos sä oot tosi älykkään ihmisen seurassa, niin sä hermust... Uff. Sä näet sen paitsi, heti, että tuolla on muuten vähän pikkasen niin kuin muutakin kuin sahanpuru kor korvien välissä. Nyt ei, nyt ei kannata sanoa mitään ihan tyhmää jossain muualla, mutta älä, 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 älä ole idiootti nyt. Mutta oli hienoja kokemuksia, ja siellä oli paljon muitakin, oli, oli to, tosiaan, olihan siellä niin mutkiin matkassa, korona sotki ihan täysin tuon homman, meni välillä ihan spedeilyksi koko homma, ja... mutta kyllä tuli, tuli tehtyä. Se tehty ne kaikki niin face to face? Et. Eh. Suurin, osa, suurin osa, osa, on tehty sekä sähköpostilla plus itselläinen niin lisähaastattelu, mutta jotkut meni, kun me, me oltaisiin päästy ikinä sen kanssa mihinkään liikenteeseen, jos me oltaisiin odotettu sitä, että pystyy tekemään naamatusta kaikki haastattelut. Se olisi jäänyt, olisi jäänyt tekemättä. Ja tuli jotkuthan, tuli ne kirjalliset haastattelut, oli tosi kovia niin kuin ihan teksteinä. Että, ö, oli, to, tosta tuli paljon isompihan. tuo oli ihan niin kuin äly, älyt, älytön niin tuo kirja. Siis, että sillä tavalla, että me mietittiin, no voin kertoa tämän, että meillä oli sellainen palaveri kustantajalla, Tota, tammella ja siinä oli se meidän kustannustoimittaja ja sitten se, dirik, se joku kustannuspäällikkö. Ja... Sitten me kysyttiin Tommin kanssa, että mitä tämä kirja on niin kuin laajuus? että kuinka pitkä, pitäisi meidän niinku varoa jotain niin kuin tiettyä merkkiä? Sata, se jotenkin nauraskelti, että älkää pojat siitä huolehtiko, että sitten se sanoi vähän niin kuin se Markku, se iso pomo, että <laughs> ei tässä nyt kuitenkaan mitään miljoonan merkin möhkärettä olla tekemässä. Sitten mä kaikki nauraskin, että joo, ei tietenkään, että emme nyt mitään hulluja olla, mutta tota, 950 000 merkkiä. Että... niin, siinä kävi, että tuli aika... aika tota, mutta oli, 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 hienoa, että siinä on mun mielestä, tota, Onhan nyt korjaus, että siinä on onnistuttu, mutta sanotaan, että jos ei, Jos, kita, jos ei aihe mitenkään kiinnostaa, eikä löydy tuosta kirjasta mitään kiinnostavaa, niin mä oon tosi yllättynyt. Joo, hyvin kirjoitettuja juttuja. Me, noista on tota, jotkut ollukin täällä meillä Metsäliivessä tai keskustelemassa tässä. Pantse ei ollut, mutta Juha Torjun on tämän parin kertaa jotain soittavassa ollut. Ja just yhden kanssa viime viikolla sovi, joka tässä on. En tiedä, saako sanoa nimeä, mutta en sano nyt, niin että tulee tänne ensi keväänä Metsoliveen. Että voitte lukea tätä ja arvuutella, kuka heistä tulee tänne Metsoliveen. Metsolivessä meillä on aina perinteisesti kaikissa muissakin ollut tällaiset suosittelulistat. Tuolla on Pekka Laine suosittelee, että teille on jaettu ja Metsän musiikkiissusta, sieltä löytyy, löytyy tämäkin jo sun suosittelulista. Ja siellä on Kai Syden ystä Olavi, Uusi virta, siellä on viitasempia ja kaikkia. Niin tehdään tähän loppuun tämmöinen raaka juttu, että poimit näistä, nopeasti kaksi tai pitkästi, ei pitkästi yhden. Mä otin tästä jotain. Legendaarinen nuketsboksi, uudempaa litkulementti, uudempia kirjoja, Iida Sofia Hirvosen radalla. Meillä tulee Metsolive kissa. Kissa tuleekin soolona tänne. Pelkkä Walter kynsä Kivio ja ensi Siellä on jonkun bändiläisen. Ne halusivat kaikki laittaa toi toi Tuo tuo on kielen, kielen ja nyky, tämän hetken sielomaiseman loistava, tota, loistavasti vangittu arvottomalla draivilla Ihan uuskirja. Mulla on nyky lukija sellainen niin kuin periaate ja vähän ongelma, että jos mä en pidä, niin mä luen. lue. Nuorempana mä tein töitä muun muassa jotain maailmankirjallisuuden klassikoita ja mietin, että on tämä kyllä todella raskas, mutta mä vaan Moby vaan luin ihan muina miehenä, mutta nyt mä haluan, että se kirja vie mukana, niin toi vie. Sitten tässä oli, no siis mä otin näitä, on paljon muitakin, Anu Silverbergin sinut on nähty, se on tosi, se on tällainen moderni klassikko, se on ainakin sillä kun mä seuraan, kun mä kysyn suosittelen, niin se on todella monella ollut toi. Ja Joo. sitten tässä on tämmöinen, onko mo joku klassikko, tämä on tämä Art Pepperin, just tuolla tilannut uuden painoksenkin muuten tänne, just marraskuussa ilmestyy Straight Life, Joo. Hei, tuosta mä haluan sanoa sellaisen -per jotain. Öö, tuosta Jats elämän Mä, mä tutustun Jats, mun faja Jats, mutta mä itse tutustun Jatsiin lukemalla. Mä luin samoihin aikoihin, tuli Bird elää, Ross Russell, Charlie Parkerin elämänkerta, To be or not to Bob, Dizzy Gillespiein elämänkerta ja Billy Holiday, Lady Laula, Bluesin. Mä luin ne about samoihin aikoihin. Ja mä innostuin tästä musiikista, että nämä tyypit on niin mielettömiä, että mä haluan kuulla tätä musiikkia. Joistakin, varsinkin siitä Charlie Parkerista mä en aluksi tajunnut mitään, mutta sitten se alkoi jotenkin pudota. Ja jälleen kerran tästä johtuen niin roke ei ole mitään Muun katsonoissa. Kun mä luin näiden... Niin kuin päihdeongelmista, niin sen jälkeen joku Motley Crue tuntui minusta ihan niin kuin pelleilyltä. Mitä se onkin? Koska se mu musiikki, se ajatus, että näistä tuli että tällainen taiteeseen liittyvää rappio-romantiikkaa, rom niin kyllä se puhuttelee mua tosi paljon, niin tämä kamaveto-kuvaukset ja näin. Kyllähän kaikkihan niitä tykkää lukea, mutta tota, mulle se on tämä Jats, ja tämä on minusta rajuin elämänkerta, mitä mä oon lukenut. Tuo on todella hyvin kirjoitettu, siis Art Pepper, niin kuin saksofonisti, joka elämä menee niin kuin todella ra raiteltaan. Ollaan niin kuin San Quentinissa ja tuomio ei olisi mikään ihan lyyt. Se, se, se on niin kuin täysin uskomaton syöksykierre, jossa on ihan mieletön kontrasti siihen hänen kauniiseen ja herkkään musiikkiinsa. Et niin kuin sanotaan ensiluokkaisen, ensiluokkaisen Jatsin rikollisuuden ja narkkaamisen suurta riemujuhlaa tuo kirja. Ja tästä voi laidata tämä ja mut tosiaan tulee uudempi painostaa tämä on vähän kälynä, vaikka menee yleensä poistetaan tuot mutta klassikko statuksella antanut olla täällä vielä hyllyssä. Joo. Mä kysyn, kun sä tunnet niin paljon muusikoita ja sä itse kerroit, että sä menit Töölön kirjastoon ja olit näin. No tuliko sulle, sulle, tässä kirjassa tai kun sä oot radiossa, teet töitä niin, tai näissä dokumenteissa, niin nouseeko sieltä tämä kirjasto, musiikkikirjasto tai tämmöinen näiden muusikoiden tai kenen tahansa, niin että se on ollut muillekin kuin sulle merkittävä tekijä? No, nousee ilman muuta. Tos ki, tossa, tossa, tota... Se, mitä mä kuvasin, siis se musiikin puutostila, niin sehän on myös se tiedon puutostila. Että et, niin 70-luvulla käristään, jos sä olit lapsi ja kiinnostunut musiikista, niin se lähtökohta sä et tiedä mitään. Ja valitettavasti sä et saa sitä tietoa myöskään oikein mistään. Niin kyllä tuosta tosi paljon se, että eli siellä tulee mieleen joku Timo Nikki nimenä, Bergynt-kaveri, on siellä monia muita, että saa jonkun kirjastosta löytää jotain nuotteja tai joku kirja, Ilpo Saastamoisen kitarakirja, jossa kerrotaan, että mitä sitten kun piuha menee poikki, niin mitä sitten tehdään. Ja, ja tällaisia niin kuin, niin on ihan valtava merkitys semmoisessa puutostilassa. Nykyään se on vähän, mä en osaa hahmottaa sitä, että onko tuolla, onko jolla käsi onko jollakin semmoinen tunne, että ei saa tietoa tarvitse. <coughs> <coughs> onko sellaista, että informaation saatavuusongelmia, vaan kyllä se on joku päinvastainen sellainen, että et se on niin buffetti, laivan buffetti, jossa syödään katkarapoja 24-7, että sitä tulee niinku ihan koko ajan. Et se on sellainen -yr yritys tila lähinnä, että mitä sitä tiedon kanssa niinku sulattaa ja saa mitään irti siitä. Mutta kyllä se kirjasto on tosi tärkeä. On siellä siihen törmää koko ajan. Me tehtiin tällainen propagandatilaisuus tuosta kirjasta tuolla Haagan kirjastossa ja siellä on Timo Kämäräinen oli, kävi soittamassa muutama rallin siinä suolana, niin hän puhui tosi paljon siitä, miten kirjasta oli ainoa lähde, mistä mist sai tietoa, että kuka on Frank Zappa. Ja, että, ihan perusasiat, jotka on nyt niin naur, naur, naurettavia. Mulla on siis niin kuin no mä, mä, kerron siis esimerkin tiedosta. Mä oon ehkä 7-8-vuotias, mulla on epäselvää, kumpi on kissa ja kumpi on Albert Hurrikanesissa. on jossakin suosikissa pari kuvaa. Ja sitten sitä mietitään miehissä siellä puistossa, että kumpi on kumpi. Bassoa soittaa ja toinen soittaa kitaraa. Miten ne erottaa toisistaan? Joku tietää varmaa tietoa tallialueelta. Bassossa on piuha, kitarassa ei. <tuh> Ja sitten mä katsoin jostakin valokuvasta, ja totta kai ne on niin kuin väärinpäin. Että Albertilta näkyy piuha, mutta Kisseltä ei. Sitten jotenkin menee väärin ne henkilöt mulle tämän puistossa saadun asiantuntijalausunnon takia. Et mä oon vaikka kuukauden siinä tulos luulossa, että Kisse on Albert ja päinvastoin. Jotenkin tämä kuvaa sitä maailmaa, missä mä oon aloittanut, ja mun ikäiset ihmiset on aloittanut tälle, että, että, et, et niin tietoa on vähän ja sekin on päin Se on vähän tieto. Tiedon ääressä ollaan täällä ja sieltä saa tietoa sun ohjelmista tätä kirjastosta saa. Mä en tiedä, me ei oltu varmaan nähty ehkä jossain, en muista, muistan kun soitit mulle, jotkut yhteys meillä oli ollut, niin sä sanoit näin, että Pekka Laine, Valtion radiosta päivää ja mä vastasin Juhani Koivisto, Tampereen kaupunginkirjastosta päivää. Sitten me päätettiin tehdä tämä haastattelu. Mä, haluan niin, tota, mä nyt teen sellaisen tosi törkeän jutun, että jos haluatte tehdä kysymyksiä, niin tehdään ne tämän tapahtuman ja striimin jälkeen, voitte tulla Pekalle tähän höliseen. Mä skippaan nyt, koska me ollaan 15 minuuttia. Mä oon aika natsi näissä ajoissa nyt mä päästin 15 minuuttia yli. Natsismi on hyvä. Niin, tässä tapauksessa. Mutta mä haluan antaa sulle, että muut voitte lainata tämän kirjastolle. tai tämä kaikissa Suomen kirjastosta, tätä ei saa mistään. Niin näistä kirjastomuisteluista. Kyllä tämä on tullutkin aika monelle Ylen toimittajalle. Mä en tällä niin täällä on siis Jarno Alho on ollut tässä siis tuottamassa. Ihan teki hyvää hyvyyttä, niin kuin Pohjan kanssa jolla aukotorin. Niin siis täällä on Pekko Käpin, Jarkko Marti. Muusikot tekee kaiken hyvää niin, hyvyttä. Täällä on niin, niitä kirjastomuisteluita. Ja nämä, kaikki, näitä biisejä missään muualla. Nää, tää on niin, tota, Joo. tossa on toi avaamaton, niin ota sää se. Kiitoksia. Ja hei, kiitoksia täällä paikalla olijoille. Kiitoksia siellä striimissä. Meillä jatkuu nämä ensi viikolla Metsolive-kissalla. Ja kaikenlaista on tulossa vaikka kuinka paljon. Ihan mahtavaa, kun teitä tuli tänne näin paljon. Tosi hienoa. Mun mielestä tämä on niin kuin nyt sillain, niin kuin, ekan kerran niin kuin, oikein niin kuin, oli ennen koronaa. Mutta erityiskiitos. Hei, aivan mahtavaa, kun tulit tänne. Onneksi tämä on Lippuriski lippuriskikeikka. <laughs> tämä oli. Sä sait sen Joo. <laughs> Mutta hei, lippuriski Eli, tarkoittaa valita. sitä, että täällä on niin kuin, te voitte mennä levykauppaan paikalla, että saa nimmareita näihin, ostaa. Kiitoksia Pekkalainen. Yeah.